Olipa vaan taas. Hiihin tässä tätä suota pitkin ja sitten katon, että tuolla 200 metriä meikä eessä toljottaa semmonen 2 metriä korkea ruskea möykky. Onko hirvi vai onko karhu 2 jalalla? Äkkiä rupean kaivamaan kameraa esille. Sinne meni meikäläisen kyyti. Autoäänet vaimenee ja hiljaisuus laskeutuu tänne pimiään lumiseen maailmaan. Talvi on tullut ja tuosta noin lähtee puljun erämaa. Tuonne pitäisi lähteä painamaan. Jotakin kuumottavaa tässä on. Ei se kun pitää heittää tästä rinkkaselkää ja lähteä etsimään yöpaikkaa. Ei tällä nyt mikään hullu pakkanen onneksi on, mutta ei tämä lämpimältä kyllä tunnu. Ei todellakaan lämpimään syksyn jälkeen. Oi hirviä. No niin, haluatteko kuulla huippujutun? Onko mulla joskus ollut ennenkin ongelmia kompassin kanssa? No mä ihmettelen, että miksi tämä kompassi osoittaa ihan minne sattuu. Se ei asetu niinkö mihinkään suuntaan, niin täältä on kaikki neste kadonnut täältä mun kompassista. Eli tämä on nyt aivan turha kapistus. Tämä reissu alkoi erittäin hyvin taas kyllä. Se tarkoittaa sitä, että minä leiriyn tässä nyt aika pikapuoliin täällä metsässä pelkällä kartalla, niin ei ole helppo pärjätä. Tässä tullaan taas semmoisten asioiden äärelle, että testaa ne vaellusvarusteet ennen kuin lähdet reissuun. Mutta ei se ole kun minä jatkan tuohon suuntaan ja lähden katsomaan itselleni nyt sen yöpaikan. Ei aivan ole selkeä tuo taivas, mutta sen verran sieltä vähän tähtiä erottaa, että välillä näkyy tuo Otava ja siitä pystyy sitten päättelemään, missä on Pohojan tähti ja Pohojonen. Niiden avulla minä pystyn tässä nyt vähän sen suunnistamaan, mutta kyllä tässä kun kello alkaa 10 lähestyä, niin parempi olisi vaan ruveta jo nukkumaan. Kyllä onni on lämmin talavipussi. Vaikka siinä vähän enemmän kantamista oiskin. Joo, enpä olisi ihan heti ajatellut, että tällainen lokakuussa hiihtovaellukselle jo lähtee. Kyllä tämä oli kuviteltu vielä ns. Sulanmaan vaellukseksi, mutta erämaa totesi, että lälläs pyy, nyt kuule hiihän. Ja minähän hiihän.
on se vain makia ruveta nukkumaan. Jonkunnäköinen suonäköala mulla tuossa on. Mutta katsellaan sitä huomenna aamusta sitten tarkemmin ja selvitellään vähän niitä suuntia. Mihin tästä lähen? No nyt minä alan vaan vettää sikkeitä. Jahka vetoketjun saa tästä makkuupussista niin kiinni. Oh. Ei tää. Joo, on pimeässä toikkaroinut tuolta tien varresta sen reilu 600 metriä. Nyt sitten tänään mulla oli ajatus lähteä hiihtään kohti Korsatunturia. Korsan autiotuppaa. Koska siellä on erämaasauna. Sinne on tästä Linnuntietä vähän reilu 11 kilometriä. Putkien kanssa tietysti sitten jonkun verran enemmän. Mutta se nyt voisi olla, että sen yhdessä päivässä kuitenkin hiihtää. On pääasiassa soita tuossa, mitä tuossa on välissä, niin se voi olla, että mä veikkaisin, että ne on ehkä tällä hetkellä ne, mitä on paras kulkea, eikä lähde Narkivaaran päältä esimerkiksi menemään. En täällä ole tällä hetkellä etes aurinkoa, mistä pystyisi koittaa päätellä ilman suuntia, niin kyllä mä tuolla GPS:llä nyt sitten tyydyn menemään. Pelkän kartan kanssa olisi haastavaa, jos yrittää autiotuolle päästä, niin se voi olla aika hankalaa ja hiasta sitten ilman tarkkaa suuntaa. Kunhan täällä alkaa vesi kiehua. Ei ihan. Mukavasti huomaa kyllä, että keli on lauhtumaan päin. Se yöllä jossakin vaiheessa kirkastui ihan kunnolla tuo taivas. Ja mä luulen, että se on ollut lähellä 15 pakkasastetta, mutta nyt sitten niin liikutaan jossakin korkeintaan -5 kieppeissä. Mukava, että on pakkasta ja mukava, että sitä ei ole paljon. Tästä mulla on sitten semmonen suunnitelma tälle reissulle, että lähden nyt hiihtelee sinne Korsatualle. Katsotaan pääseekö sinne yöksi ja sitten mun pitää olla 4 päivän päästä takaisin täällä tien varressa. Tulee kaverit noukkimaan mut sitten kotimatkalle. Minä tässä vähän mietin, että miksikään sitä niin helposti luovuttaisi sen suunnistamisen suhteen ja turvautuisi kepsiin, jos yksi pieni kompassi ei toimi. Tästähän on yllättävänkin helppo itse kartan kanssa mennä, kun seuraa näitä isoja soita, mitä täältä pitäisi kohta tulla. Tuota soita pitkin on nyt itse asiassa aika helppokin hiihellä, kun nehän on jäässä. Sitten jos tuonne umpimehtään joutuu, niin siellähän se suunnistaminen on sitten vähän vaikeampaa. En minä tiedä, jos siellä joku lisäkilometri tulee, niin tarviiko niitäkään niin paljon opilaa. Mä luulen, että tosta kun sojen yli ehtii ja Korsatunturi tulee näkyviin, niin kyllä se tupa sitten löytyy, jos vaan ei pimiä ehdi tulla. Päivä on kuitenkin kohtuu lyhyin. Lähdetään kokeilemaan ilman kepsiä kuitenkin. Jos ei pääse perille, niin ei se nyt sekään ole niin vakavaa.
Minä aika vahvasti väittäisin edelleen olevani kartalla. Tuohon tulee eteen nyt tuommoinen pitkä ja matala harju. Siitä nyt sitten täytyy mennä tuosta loivimmasta kohdasta yli ja sen jälkeen on vähän reilu 2 kilsaa poroaijalle ja poroaitaa seuraten tässä aika lailla päästä tuonne tuvalle. Tämähän onnistuu vielä kohta valoisa aikaa jopa. Tuosta pitäisi nostaa nyt ylös. Ja tää on varmaan ehkä tämän päivän se haastavin osuus. Kohta ollaan voiton puolella. Tuolla mun eessä alle 100 metrin päässä on hirvi. On kyllä rauhallinen hirvi. Siinä se vaan jököttää ja tuijottaa minua. Niin kuin ei välittäisi mitään. Onpa hieno. Se lähtee löntystä. Mä jo kauempaa tuijotin tätä männynrunkoa tuossa, että onko hirve vai karhun raapima. Sitten katon sivulle, niin hirvi tuijottaa minua siltä puijon takkaa. Pikkusen vaan säikähin. Joo, hirvi se on. Olisiko tuo karhu? Aika korkea, mutta tuolla yllällä niin kuin olisi, melkein niin kuin olisi kynnenjäljet. Ei kyllä minä luulen, että hirvi se on. Hirvi se on tuosta nakertanut. Jalanjälkiä näy hangessa, että tuo ei ole ihan tuore jälki. Pääsinpäs viimein tänne poroajalle. Tätä pitäisi jaksaa seurata vielä semmonen 4 kilometriä. Aika raskasta tämä meno. Ei oo mitkään ihan keveimmät hiihto-olosuhteet kuitenkaan. Ja selvästi alkaa jo hämärtää. Siinä on vieressä nyt korsalompolo. Ei oo pitkästi enää tuvalle. Nää kummasti niinkö jalakossa painaa. Pitää toivoa, että tuvalla on polttopuita, niin saa kämpän ja saunan varsinkin lämpimäksi. Saa alkaa sinne mieli tehdä. Mut se on sen verran harvakseltaan kuljettu tupaa, että siellä ei välttämättä puuhuoltoakaan niin aktiivisesti suoriteta. Toivotaan. Siellä se on tupa. Jes. Oispa siellä polttopuita. Ei nouse savua piipusta. Perillä. Mennäänpä tarkistamaan puuliiteri. Mitä tyhjältä näyttää? On siellä muutama lapisekki. Yes!
Hieno takka. No niin. Katsotaanpa saadaanko vettä täältä. Tää on tää puro jäässä. Yllättävän paksusti on kyllä tässä varmaan 15 senttiä jäätä tässä purossa. Nyt on tosta jo kauhaa. Ja nyt on vettäkin. Se voisi olla ruoka-aika seuraavaksi. Olisiko se makkaraperunon paikka? Häh? Mitä? Kyllä se voisi olla. Se on sen verran kovaa nälkä. Yllättävän rankka päivä kyllä. Katsotaan piankö jopa välipäivät tässä. Missäs mulla on voita? No voita on tuolla. Täytyy sanoa, että yllättävän hyvin vettää kyllä tuo takka. Yleensä tuntuu, että tuvilla missä on avotakat, niin sitä saa koko illan pyskiä sitä savua. Tuo lähti kyllä heti vetämään. Mutta harvoin maistuu ranskan perunat näin hyvältä. Mä tulin tarpeeseen. Joo, en minä jaksanut tänään enää alkaa saunaa lämmittämään. Saunoo huomenna sitten. Mä otan huomenna vähän rauhallisemman päivän. Hirmu huonosti kyllä lämpiää tämä tupa tuolla takalla ja se syö ihan valtavasti puuta. Että pitää säästeliästi käyttää. Mutta onneksi tuolla ei ole pihalla kuin 8 astetta pakkastakaan nyt. Että lämpimät vaatteet ja lämmin makkupussi. Kyllä minä vaan rupean nukkumaan ja katsotaan sitten mitä huomenna keksitään. Maiskotella. Minähän olen ollut tässä tämän syksyn puukontaontakurssilla ja yritin tehdä siellä tämmösen uuden monitoimityökalun. Aika hyvin tällä iskee kyllä näitä. Yllättävän hyvin. Ilmeisesti siinä on ihan jopa karkasut ja päästötkin onnistunut. Oi. Joo, tein tähän tämmöstä jännää käyrää muotoa. Sillä ajatuksella, että siinä olisi vähän parempi niinkö kuluma tuolle kun sä lyöt. Niin se osuu oikeasti tämä kärki tuohon ensin. Vähän samaa ajatusta kuin jossakin kirveessä tai kukrissa. Mulla olikin ajatus, että teen tästä tämmösen veitsen, missä on vähän vaikutteita kukrista, skramasta ja perinteisestä leukusta. Nätisti kyllä halakin jää. No yllättävää hyvää. Yllättävää hyvää. Testataanpa sitten myös miten kiehiset onnistuu. No ihan. Sitä en ehkä ajatellut loppuun asti, että näinkö tekee kiehisiä, niin kuin tuo mutkalla tuo terää tällainen. Tuo kärki osuu maahan aina kun tekee kiehisiä. Pitäisi vähän niin eri kulmassa opetella vuolemaan nämä. Tuo kärkipaukkusi koko ajan. Aika hyvää terää. Tällainen niin itse tehdyksi.
Mahtavaa! Rumahan tästä tuli, mutta se on ihan hauska, että se on tekijänsä näköinen. Kalallakin minä kävin tuossa viime kesänä ja otin pakkasesta mukaan tämmösen hirjolohiköntin, mutta se nyt ei tämän loimuttaminen onnistu ihan kauhean hyvin tässä muodossa. Yritän sen sulattaa tässä. Katsotaan. Nyt alkaa olla kalaa suunnilleen sulaa. Joo, ihan hulluna ei kehtaa täällä lämmittää tätä tuppaa, kun ei nämä käytännössä lämpiä, niin säästetään polttopuita, mutta sen verran kuitenkin tulia tuossa nyt, että saa tuo kalan loimutettua ja oikein ajan kanssa miedolla lämmöllä. On se vaan hienoa, että meillä on Suomessa näitä tämmöisiä autiotupia täällä kulukijojen käytettävissä. Mihin voi tulla ja hetken aikaa kuvitella elämänsä täällä erämaan keskellä. Pidetään näistä hyvää huolta, että meillä olisi käytössä näitä myös jatkossakin. Hyvin on kypsynyt. Ruoan jälkeen kestää kohta sitten melkein saa lähteä sinne saunan lämmitykseen. Ai että. Oli mukavampi tulla tänne saunaan lukemaan kirjaa. Täällä ei tarvi untua takkiakaan siihen, että olisi miellyttävän lämmin. Kohta joutuu alkaa riisumaan ja heittää löylyä jopa. Sen verran viliposat lauteet täällä, että mukavampi sauna vielä bokserit päällä, mutta vähän tätä löylyä tullut.
Täällä alkoi vähän tuulemaan ja sateilleen lunta. Alunperinhan mulla oli tässä ajatuksena, että olisi ehkä hiihtänyt tonne Korsatunturille ja siitä yli, mutta eipä tuolla tällä kelillä huipusta näy vilaustakkaan, niin mä lähden hiihtelee hiljokseen takaisin tietä koheen. En mene samaa reittiä kuin mitä tuliin, vaan teen pikkusen lenki yhden yön taktiikalla. Tälle reissullehan mulla ei ollut muuta tavoitetta lähtiessä kuin että pääsis saunomaan ja pääsis nauttimaan öisestä metsästä nuotion loimussa. Kakkoskohta on vielä toteuttamatta. Olipa vaan taas. Hiihin tässä tätä suota pitkin ja sitten katon, että tuolla 200 metriä meikä eessä toljottaa semmonen 2 metriä korkea ruskea möykky. Että onko hirvi vai onko karhu 2 jalalla? Äkkiä rupean kaivamaan kameraa esille. No siinä vaiheessa se sitten kääntyi ja osoittautui hirveksi, mutta hieno kyllä miten täällä on tätä elämää. Mutta varsinkin noita hirven jälkiä näkynyt aika paljon. Saas tämmönen pieni oja ylitettäväksi. Otin esille kompassin parin päivän tauon jälkeen ja katsoin, että meillähän on ilmakupla. Kyllä täällä edelleen nesteet on tallessa, mutta ei tämä kyllä osoita yhtään sinne, minne sen pitäisi. Siis mä väitän, että mä oon aika hyvin pysynyt kartalla. Justiin äsken ylitin tuon puronkin tuossa. Sen perusteella pohjoinen on jossakin tuolla akselilla. Mutta nyt kun mä katson tätä kompassia, niin se sanoo, että pohjoinen olisi tuolla. Se ei todellakaan voi olla. Okei, vielä se pyörii. Pyörii sittenkin. Joo, no niin. Kyllä se näyttää siltä, että tässä ainakin niin napasuudet on kääntynyt ympäri, koska kompassi näyttäisi, että etelä olisi tuolla. Pohjoinen olisi tuolla. Eli en käytä tätä jatkossakaan. Jotenkin pimiässä katsoa, että sieltä olisi nesteet hävinnyt. Se ei niin oikein terveeltä vaikuttanut. En tiedä, kyllä olen miettinyt, että mikä tuossa, että tuo ei tuo napaisuus pysy tuossa kompassissa, niin onko se sitten, että kun mä säilytän sitä tuossa niin kameralaukussa, niin siellä on kamera-akut. Sekoittaisiko ne akut sen neulan siinä? No, ei se mitään. Jatketaanpas tuonne päin. Nämä on aina lievästi vaarallisia hetkiä, kun ei luota kompassiinsa. Se kuitenkin lähtökohtaisesti tekee vähemmän virheitä kuin sinä. Tai ainakin minä. Mutta kyllä se nyt on niin, että en kato kompassia. Ei siihen ole luottamista. Yritän varmaan sitten kun pääsen kotiin, niin oikasta sitä vähän vahvemmalla magneetilla. Se on ainakin aikaisemmin onnistunut.
Ajattelin, että tässähän se voisi olla sopiva paikka laittaa makkuusia. Mukava leiriytyä tällä valoisa aikaan kerrankin. No siinäpä se olisi. Eiköhän tossa en syö nuku. Sitten etsimään polttopuita. Siis voisiko olla tämä hienompaa? Ai että. Täytyy sanoa, että elämä on kyllä täällä harvinaisen helppoa, kun ei oo kylmä. Ei oo varmaan kuin ihan muutama aste pakkasta. Kyllä sitä täällä on miettinyt, että mitä sitä jos olisi niinku ihan oikea talvi, joku 20-30 pakkasta, niin miten sitä taas oikeasti pärjäisi? En tiedä. Ja sitä joskus on pärjännyt ainakin. Se on kyllä vähän joka syksy sitä miettii, että miten sitä oikeasti pärjää silloin kun on talvi. Tuulen suunta on ainakin kääntynyt yön aikana. Se illalla puhalsi tämän kaiken savun silleen mukavasti tuosta pois tästä. Mutta nyt se puskee tänne sisälle. Nämä varvikot täällä on kyllä se ikävin maasta hiihtää. Koittaa puskea sukset risuista läpi. Siinä olisi kyllä järvenselkää hyvää hiihellä. Mutta mä oon vain 90% varma, että tuo minut kestää, niin mitäpä sitä ottamaan pientäkään riskiä, jos se voi kiertää. Hiihtelen tässä nyt luullakseni ainakin suoraan länttä koheen. Katsotaan miten suunta pysyy. Ei tässä ole muuta tavoitetta tosiaan kuin sinne tien varteen päästä ja sieltäpä minut sitten huomenna toivon mukaan löydetään. Täytyy sanoa, että nyt en ole enää ihan 100% varma, että missä on. Täällä metässä ei ihan hirveästi ole kiintopisteitä. Mulla on kyllä arvaus, että on todennäköisesti tuossa metikössä. No tuossa nyt jos 200 metrin päästä tulee vastaan suoja, sieltä ehkä näkyy tuo järvi, niin on sitten siellä missä luulenkin olevani. Katsotaan. Mutta se tässä on hauska, että ei oikeasti ole pakko olla missään, tai ei ole ihan pakko tietää missä on menossa, kunhan menee suunnilleen oikeaan suuntaan. Tie tulee sitten jossakin vaiheessa vastaan.
Siinä taas ihan tuoreet hirvenjäljet. No, vapaus olisi nyt jossakin tuo aidan toisella puolella. Ei mitään kerro eikä karttakaan kerro, että onko tässä portteja jossakin. Se voi olla, että pitää ryömiä alle. Tuosta voisin mahtua. Ja kyllähän se nyt tietenkin sillä päin menne, että se erämaan vapaus jää tonne ajan tuolle puolelle. On se vaan tuo nuotion lämpö jotakin aivan mahtavaa. Se olisi nyt sitten edessä viimeinen yö täällä erämaassa. Puljo jää taakse. Ei ole ollut kovia pakkasia. Tosi makia ollut hiellä tuolla. Ja aivan hiljasta. Aivan hiljasta silloin kun minä en puhu. Vaikka täällä nuo maisemat, niin ne on pääasiassa sitä suota ja mäntymehtää ollut ja kalalle ei ole päässyt. Mut jotenkin silti niin tää on ollut aivan älyttömän siisti retki. Aika varmaa on, että siellä kilometrien säteellä ketään muita. En oo nähnyt kuin muutamia hirviä. Niitä täällä on ollut kyllä enemmän kuin varmaan missään. Ette tiedä miten siistiä täällä on ollut. Perillä ollaan. Vaikka tämä reissu ei ehkä kaikkein haastavimmasta päästä ollut, niin jotenkin tässä silti tulee semmonen olo, että jes, mä tein sen. Oi että, oli mahtava. Oli aivan älyttömän hienoa. Nyt sitten odotellaan vaan pallukyytiä. Ja sieltä se näköjään tulee meikäläisen kyytikin. Just sopivasti. Nyt jää taakse sitten Puljo erää. Ui, kauhia. Missä mulla on pää näkymättömissä? Käreen painumaan ensimmäisenä alas. No. Iso oksa. Ei mennä siitä läpi. Ja arvatkaa, pitääkö minun ryömiä uudestaan hakemaan tuo kamera tuolta. No.
surkia tikkuaski. No niin. Tiedättekö sen, kun on laavussa ja sitten pitää sieltä jatkuvasti kömpiä ulos ja käydä laittamassa kamera ja sitten se pitää se kamera tulla täältä sammuttelemaan, ettei tuu tuntikausiksi tätä ihanaa videomateriaalia ja